Espoolaista keittiömestaria Pasi Sämpiä ja rautalampilaista ravintoloitsija Anssi Heikkistä yhdistää paitsi ruoka, myös kilpailuhenkisyys. Savolainen Anssi halusi haastaa Espoon miehen kotikentällään ruoanlaittotaidossa. Anssin tyyli kumpuaa Järvi-Suomen Salomailta. Paljon voita ja vielä enemmän kermaa. Kun taas Pasi haluaa soveltaa maailman makuja jokaiseen keitokseensa. Kaverusten matka kulkee 7 savolaisen kaupungin ja ravintolan kautta. Matkan varrella hermoja kiristävät paitsi piinaavia rangaistuksia sisältävät kokkailuhaasteet, myös yhteiselo pienessä ihmispesässä eli asuntovaunussa. Jokaisen kaupungin torilla suoritettavan haasteen häviäjä joutuu suorittamaan voittajan määräämän tehtävän. Kumpi löytää ässän hihasta ja kumman kortit ovat luetut? Savon kiertue on tuonut Pasin ja Anssin Iisalmen torille. Kokkailuhaasteen tueksi käytiin paitsi hakemassa pinatsalihaa Pesolan isännältä, paijattiin söpöjä lehmiä, niin ajettiin myös tandemilla. Tai siis tandemissa pappatunturia. Sunnuntai-aamussa uinuvalla Iisalmen torilla kärisevät lihat jo poikien pallogrilleissä. Mä oon ennättänyt tässä tunnin olemaan maustumassa, että vähän jännittää tää homma tässä sinä. Saa nähdä, miten jätkän käy kyllä. Mitä se on sieltä pihvimies mieltä, millekä näyttää? Koko ajan joku parannuu. Kyllä sinusta on vielä kokki tullut. Oi hyvä, kiitos. Kyllä on nätti. Toinen kierros. Polttavaa pohjaa, mutta... Se on hiilirilli. Miten se ei mulla tuolla palaa? En tiedä. Tälläkään kertaa Pasin mielikuvitus ei tehnyt tepposia, vaan lautaselle alkoi syntyä kaikenlaista jännää. Tietääkö Anssi, mikä on rätty? Mikä? Mun täytyy varmistaa, että me ei sano oikein, kun mä oon oikein... Riätti. Riätti, mikä? Niin, en mä tiedä mitä se tarkoittaa. En mäkään tiedä, mun täytyy luntata täältä. Rättänä! Joo. Räppänä. Eikö se ole joku rämisevä luukku? Mustikka rättänä. Juu, tiedät. Sulla on tieto siitä. Kyllä. Hyvä. Ajattelin posauttaa sellaisen tänne. Äijä on käynyt tikkujätskit hakkeen. Joo! Vatserin mustikkapiirkeen tikkujäätelö laittaa ristiin, niin tää on sitä espoolaista ruokakulttuuria. Kyllä. Ja viimeisen päälle tehdään fine diningia. Ja todennäköisesti taitaa olla pakkasmarjan valmis mansikkapure siinä kanssa. Kyllähän Se on kokonaisuus. Olut pitää aina testata, että se on tasalaatusta ja hyvää ennen kuin laitetaan ruopaan. Kyllä tuntuu olevan hyvä. Noin. Anssi onkin päässyt asian ytimeen. Hyvältä näyttää. Noin. Valmista ollaan. Ja maistajat kehiin. Tervetuloa Halavatun pappa ja olutmestarin Ella. Meillähän on täällä Savossa Siitä semmonen vaan. sanonta, että nälkänsä söpii vaikka Anssin tekeleitä. Elikkä siinä on ahdettua leipää, sitten on kurkkutilli, majoneesia, sitten vähän savutettua lihaa. Aina unohan sen nimen, mikä se oli? Pinacha. Ja sitten on tuosta tummasta Ipa Blackista tehtyä mustaherukkaa olutkastiketta. Sitten ihan porkkanaa, palsternakkaa ja suolapulla. No nythän sitä vetästiin pöytään ihan fine diningia. Hyvä on. Oikein mainio. Aivan, miltä maistuu? On todella. Tää oli siis tätä mun salatti, kurkkusalaatti. Vähän aasialainen twisti. Mä teen 2 versioa. Siinä on toisessa on vaan muikku, muuten sama pohja. Ja sit siellä on kurkkuwasabi. Ihan perus kurkkuwasabi. Vähän ehkä limeä siellä olemassa. Ja sitten on tuo 2 versioa tuosta hyvästä pinacha-lihasta. On paistimuodossa eli pihvimuodossa. Sitten on varrasmuodossa hiiligrillattua pinachaa. Ihan perus yrtti, pippuri, peruna ja ölyt kästike siinä päällä. No huhhuh, 8 annosta. Et yllättänyt tänäänkään. Sitten ei siinä kaikki ole tietenkään. Sitten mä otin tän oman version tästä rättänästä. Siinä on mansikka pyrettä, mustikkapiirakka ja sitten on tommonen jäätelötikku vaniljakastike. Onko meillä Savossa tämmönen olemassa kuin rättänä?
Ikkunan räppänä. Mä mietin, että ei se kyllä kovin savolainen. Tää on espoolainen versio. Miehen savolainen tuokki. Lähin omaan annosta, niin siinä mitä teillä syöttiin annos, eli se oli täytetty porsaanleike juustolla ja siinä oli vähän sitten porkkanaa, punajuurta ja perunaa ja olutkastiketta. Mä en keksinyt mitenkään mä tossa ajassa saisin tähän leivitettyä sun muuta tehtyä. Niin mä sitten ajattelin, että mä tuon leivityksen korvaan tuolla paahtoleivällä. Sitten kun teillä oli juureksi, se oli hyvä juttu, käytin niitä kanssa. Ja sitten niinku tuo tumma olutkastike. Siinä on niinku se mun ajatus. Anssi hei, Seli ja Pasi kanssa. Mähän samalla linjoilla mäkin menin, että kastikkeen kanssa olutkastike ja sitten noin oma versio noista paahdetusvihanneksi. Tosin siellä ei ole sitä punajuurta, mutta siellä oli muita makuja. Ella saapi sanoa tähän niin tämmöisen ammattilaisen sanonnan, mutta minä sanon tällä täydellisenä amatöörinä, että lihat oli ehkä sanotaan tuommoisen pirun verran Anssilla onnistunut paremmin. Lihojen paisto oli sillä näinnekkäästi, mutta taas Pasilta löytyi näitä makuja ja tuo oli erittäin hyvä tuo kurkkusalaatti. Ja sitten niin kuin sanoit sen, sinä puhuit sitä kastikkeesta, niin sanot. Kyllä. Niin, kastikkeessa oli paremmat maut minun mielestä se Pasin. Kiitoksia. Mutta nuo rättänät on kumman näköisiä edelleen. Tuossa Pasin jälkiruuassa oli kyllä yritystä, että kun ottaa huomioon, että on etelästä tullut, niin kyllä se niinku... Joo. Rättänällä ei vissiin tätä kisaa voitettu. Tällä kertaa nyt valitettavasti, vaikka saattaa naapurin keikat olla katkolla, niin naapurin keikat katkolla, niin nostetaan tieltä käsi pystyyn. Yeah! Aivan mahtavaa! Ei No auttanut, niin, vaikka Anssi. liha oli parempi kuin Joskus tuo. kannattaa tehdä täällä näinkin näitä paljon. makuja oli näin paljon. Ja No niin. näin paljon, se näki kyllä vaivaa sinne, niin kuin sinäkin kyllä, mutta kyllä. En huonolla, en hävinnyt. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Jaahas, ja mitäpä Kiusa olet tällä kertaa miettinyt häviäjälle? Mä olin miettinyt, kun sä tuolla Kuopiossa vetäisit niin hirveän todella hyvin ne muikut, oli niin vimpan päälle. Niin mä ajattelin vähän ottaa sitten semmoisen punaisen langan ja hapattaa sulle vähän kalaa. Nyt survotaan jätkää strömmingiä. Hapan strömmingiä. Hyi hemmetti! Onneksi tori on tyhjä. Toisaalta ei toi nyt niin paha ole. Vai mitä, Anssi? Torin lokitkin lähtevät evakkoon. Muistatko monta palaa sun piti vetästä? 4 söpöä. Mitä ne oli? Silakkaa! 4 pientä silakkaa! Mikä helvetti niitä ruotsalaisia vaivaa. Ai, että on kyllä muikeet tuoksut. Onko se tuommoista kuraa? Onko kiataset, niin mä oon onnellinen. Ei saa. No nyt tuli semmonen pykäse tossa ja tuleeko hidästä tai jostain. Helvettiin se! Mitä mun käsissä? Polttakaa sitä. Pasi tulee saamaan kyllä joku pienen kiitoksen tästä. Muistellaan kyllä, että... Joo, Anssilla menee varmaankin tovi toipua, joten päätelläänpä tämä päivä tähän. Tai itse asiassa kuunnellaan kuitenkin vielä, mitä Auolla on mielessä. Rakas, tee koti sinne minun sydämeen. Koputa sinne ensin, kun tulet sinne. En muuta keksi.